Hyvää päivää jokaiselle. Toivon sinulle, että sinulla on hyvä päivä tänään. Ei Galilean mies sinun ohi käy. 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 Jos sallit luokseen saapuu, jos sallit luokseen saapuu, hän voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. Jos sallit luokseen saapuu, jos sallit luokseen saapuu, hän voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. Menisikö jo? Ei Galilean mies sinun ohi käy. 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 Jos sallit luokseen saapuu, jos sallit luokseen saapuu, hän voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. Jos sallit luokseen saapuu, jos sallit luokseen saapuu, hän voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. Joka janoa hän tullassa luokse Jeesuksen, luokse mestarin. Joka uskoo häneen, joka luottaa häneen, elämän alkaa voi uudestaan. Ei Galilean mies sinun ohi käy, Galilean mies sinun ohi käy. Ei Galilean mies sinun ohi käy. Ei Galilean mies sinun ohi käy. Jos sallit luokseen saapuu, jos sallit luokseen saapuu, hän voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. Jos sallit luokseen saapuu, jos sallit luokseen saapuu, hän voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. Joka janoaa hän tullassa luokse Jeesuksen, luokse mestarin. Joka uskoo häneen, joka luottaa häneen, elämän alkaa voi uudestaan. Halleluja, sua kiitämme. Halleluja, sua kiitämme. Halleluja, sua kiitämme. Halleluja, sua Jeesus kiitämme. Ei Galilean mies sinun ohi käy. Galilean mies sinun ohi käy. Ei Galilean mies sinun ohi käy. Galilean mies sinun ohi käy. Sallit luokseen saapuu, sallit luokseen saapuu, hän voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. Jos sallit luokseen saapuu, sallit luokseen saapuu, hän voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. Hän voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. Hän voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. Koitetaan yhdessä vielä. Ei Galilean mies sinun ohi käy. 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 Jos sallit luokseen saapuu, jos sallit luokseen saapuu, hän voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. Jos sallit luokseen saapuu, jos sallit luokseen saapuu, hän voimallansa tahtoo mua tänään koskettaa. Hän voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. Hän voimallansa tahtoo meitä kaikkia koskettaa. Ihana. Kerran lausui Jeesus tulta, olen tullut heittämään. Ja kuinka toivoisin sen syttyvän jo päälle maan. Toivoton ihminen kun näkee tulen sen, uskaltautuu luokse ristin verisen hengen voimaan.
sitä tarvitaan. Yes! Hengen voimaa yhä uudestaan. Jumalan kansaan yltäydyn voimaan. Hengen voimaan pyhän karitsan. Kansa tämä huutaa vapautta synnin lokahan. He eivät ymmärrä, et synnin tie vie vaivaan. Hengen tuli, vastaus on tähän ongelmaan. Pyydä sydämesi tulta taivaahan. Kaikki laula! Hengen voimaa, sitä tarvitaan. Hengen voimaa, yhä uudestaan. Jumalan kansaan, yltäydy voimaan. Hengen voimaan, pyhän karitsaan. Päivät tulee, jolloin Herran joukko hengis palaa. Sä käydä taivaan riemuun ja nähdä karitsan. Ystäväni, etkä tahdo jäädä lokahan. Pyydä sydämesi tulta taivaahan. Hengen voimaa, sitä tarvitaan. Hengen voimaa, yhä uudestaan. Jumalan kansaan, yltäydy voimaan. Hengen voimaan, pyhän karitsan. Kerran vielä. Hengen voimaa, sitä tarvitaan. Hengen voimaa, yhä uudestaan. Jumalan kansaa, yltäydy voimaan. Hengen voimaan, pyhän karitsan. Hengen voimaan, pyhän karitsan. Hengen voimaan, pyhän karitsan. Onpa ihana kuulla teidän laulua. Meneekö muuten tämmönen laulu? Tommonen. Lähde Jumalan pulppuaapi, virta Herran täynnä on. Lähde Jumalan pulppuaapi, virta Herran. Se tuli muuten pohjalaisesta varmasta sydämestä. Kuivan erämaan saa se kukkimaan, minne saapuu matkallaan. Kuivan erämaan saa se kukkimaan, minne saapuu matkallaan. Lähde Jumalan pulppuaapi, virta Herran täynnä on. Lähde Jumalan pulppuaapi, virta Herran täynnä on. Kuivan erämaan saa se kukkimaan, minne saapuu matkallaan. Kuivan erämaan saa se kukkimaan, minne saapuu matkallaan. Läpi kuoleman, hänen voitostamme laulamme, hän on.
kuningas. Sillä Herra voiton saanut on kansansa, hän vapautti. Sanallaan hän löi vihollisen ja koko maa saa nähdä sen. Kuapi virta Herran täynnä on. Mä oon Seinäjoella kuullut tämmösen kuin mä tiedän paikan salaisen. Niin siellä on se ole. Se on musta niin hieno. Pakko aina laittaa johonkin. Ai ai. Onko teidän mielessä tänään enemmän se, mitä on tulevaisuudessa, se mikä on nyt, vai mikä on menneisyydessä? Nyt, joo. Niin, no, mulla on kans ihan sama. Ah, mulla on hiki. Joku sanoi, että mä olisin voinut päästä vaikka Australian keikalla, mutta mä liikun kuulemma liian paljon. Siellä pitää kuulemma taloudellisesti käyttää kehoa. Mutta kun me ollaan täällä kylmässä Pohjolassa, niin täällä pitää aina vähän ylimääräistä tehdä, että saa vähän lämpöä. Muistellaan tässä menneitä ja pyydetään tähän päivään voimaa Jumalalta. Hengen
Ihana laulu. Kale Vaija tehnyt. Mä ajattelin, kun viime vuonna rupesin muistelemaan näitä vanhoja lauluja 70-80-luvulta. Mä ajattelin ensiksi, että mun pitää pukeutua jotenkin semmoiseen 70-lukulaiseen partaradikalismiin. Aika hyvin se onnistui. Jouluna naamioiduin joulupukiksi ja lupasin jopa ensi joululle, jos parta, tai siis vielä on hengissä, niin sitten mennä joulupukiksi. Menneisyydessä on asioita, joita mä muistelen ja mä tunnen, että mä oon jotenkin ollut voimakkaampi joskus tai mulla on ollut enemmän tahtoa. Mut sit kun mä mietin itteeni tänä päivänä, niin mä tajuankin, että mä oon kaikki koko matkan ollut syntinen mies. Ja oikeastaan se mun syntisyys tuli sen kautta esiin, että mä rupesin laulaa näitä lauluja, näitä vanhoja lauluja. Mä huomasin näin, että näistä puhutaan semmoista asioista, että mä en omista niitä. Ja mulla on ne samat rukoukset. Toisaalta mä en ainoastaan huomannut, että mä oon syntinen, vaan mä huomasin, että Jumala on hyvä ja parempi kuin mä oon koskaan ajatellut Jumala olevan. Samaan aikaan, kun mä tulin hirvittävän syntiseksi, mä ahdisti hirvittävästi se pimeys ja toivottomuus, niin samaan aikaan Raamatusta, seurakunnasta, ihmisten rukouksista alkoi välittyä se, että Jumala rakastaa mua. Mä sain toivon, vaikka mä en välttämättä ollut niin riemullinen. Se usko Jeesukseen, se luottamusta siinäkin tilanteessa, kun itse koet itsesi syntiseksi. Mä menin seurakuntaan ja sanoin, että mä oon syntinen. Pastori sanoi, että sä oot nyt oikeassa paikassa. Mä en pysty uskomaan. Niin hän sanoi, että sä oot sittenkin oikeassa paikassa. Että pyydetään uskoa Jumalalta ja pyydetään myöskin, että Jumala armo saa koskettaa sua ja saa luottaa siihen. Ei ole ihan hyödytöntä laulaa lauluja. Ei ole tämmöisenkä 52-vuotiaan keskivartalo Tanakan miehen partasuisen niin turha laulaa. Koska ne kuljettaa meitä, meidän sydäntä ja meidän ajatuksia. Ja ihana sanoa niissä ajatuksissa Jumalalle, tässä nyt on. Yksi ihana laulu, en tiedä osaatko sanoja, mutta laula mukana, jos muistat. Ihmeinen risti, pelastuspaikka, ihmeinen syli, vapahtajan. Sinne voi aivan heikkona tulla, kuormansa jättää Herralle saa. Kaiken saa jättää juurelle ristin, itkeä sinä avutonna. Luotaan ei heitä, kasvojaan peitä, tuo paimen hellä armahtavaan. Uupuneet sielut tullaan nyt saamaan. Jeesuksen luokse murheinen saa, langenneet nostaa, heikkoja kantaa, ihmeinen voima armahtavaa. Ihmeinen risti,
tavan. Iloitse siitä, oi sielu kiitä, armon kun tämän lahjaksi yksi säkeistö vielä, kuka muistaa? Suurta on olla juurella ristin. Lastaan sietä, millaista raukkaa hän rakastaa. Kiitos Jeesus. Ihania teille. Ihana kun lauloitte. Mä en muistanut sitä. Mä muistin, että yksi säkeen sitten oli, mutta te muistitte sen. Muistin viimeisen sen säkeen. Mä en näe tällä tavalla mitään, mutta mä niin kuin leikin, että mä näen. Sitten mä laitan nää silmälasit näin. Mä muuten menin optikolle, niin optikko sanoi, että miten muuten tulit näöntarkastukseen, kun menin. Että ei mulla ollut silmälasia. Mä tulin, autolla tulin. Sä... Voi ei. Sä oot melkein sokea. Muistatteko semmoista laulua kuin kiitä vaan aina Jeesus nimen voimaa? Kiitä vaan, se tuo rauhan sydämeen. Mä olin putkitöissä vuosi sitten keväällä, ennen kuin näitä lauluja rupesin kahlaamaan läpi. Ja oli semmoinen tilanne, että pomo oli lähtenyt työmaalta pois, työkaverit oli lähtenyt pois ja mä olin yksin siellä. Ja mä en ole ammattimies, mä oon vaan siellä töissä. Helsingissä. Ja mä menin autoon, mä sanoin asukkaille, että ihan pieni hetki, että mä käyn hörppäämässä kahvikupin, menin todellisuudessa itkemään autoon, mä ajattelin, että mitä mä teen. Sitten mä istuin siinä hetken ja alkoi vaan sisältä tulee, että kiitä vaan aina Jeesus nimen voimaa. Mä ajattelin, että ei tää oo oikea laulu nyt. Tää lauleta, kiitä vaan aina Jeesus nimen voimaa, ettei mulla pylly liiku yhtään nyt. Se on ihan istun siinä rauhallisesti, raskaalla painolla. Mutta sitten siinä tulikin se seuraava lause. Kiitä vaan, se tuo rauhan sydämeen. Kiitä vaan, vaikka vaikeudet painaa. Mutta mistä tämä laulu tuli? En mä ajatellut tätä laulua. Enkä mä ajatellut, että tässä on näitä vaikeuksia. Sitten mä olin valtava helpottunut, kun mä sain laulaa, että halleluja, kiitos sulle rakas Jeesus. Oli ihana olla siinä Jeesuksen kanssa. Sitten mä menin takaisin sinne asukkaiden luokse ja kysyin, mitä te haluaisitte, että mä teen? No voisitko sä vaikka siivota tuon meidän kylppäri, että me päästään tänään pesulle? Mä sanoin, no minä alan tekemään. Oli ihan semmoinen kirkas mieli. Näin mä toimin. Kaikilla oli kivaa sen jälkeen. Jos osaat sanat, niin laula mukana. Ne oppii kyllä. Kiitä vaan aina Jeesus nimen voimaa. Kiitä vaan, se tuo rauhan sydämeen. Kiitä vaan, vaikka vaikeudet painaa. Niiden kautta johtaa tiesi taivaaseen. Uudestaan vielä. Kiitä vaan aina Jeesus nimen voimaa. Kiitä vaan, se tuo rauhan sydämeen. Kiitä vaan, vaikka vaikeudet painaa. Niiden kautta johtaa tiesi taivaaseen. Halleluja, kiitos sulle rakas Jeesus. Halleluja, kun sä kaiken uhrasit. Halleluja, kiitos sulle, rakas Jeesus. Halleluja.
itses uhrasit. Nosta kätes kohti taivasta ja kiitä. Jeesus parantavan voiman antaa voi. Nosta kätes, anna pyhän hengen täyttää. Ja sun sydämessäs kiitos aina soi. Halleluja! Halleluja, kiitos sulle rakas Jeesus. Halleluja, kun sä kaiken uhrasit. Halleluja, kiitos sulle rakas Jeesus. Halleluja, kun sä itses uhrasit. Kerran vielä. Halleluja, kiitos sulle rakas Jeesus. Halleluja, kun sä kaiken uhrasit. Halleluja, kiitos sulle rakas Jeesus. Halleluja, kun sä itses uhrasit. Kädet ylös, niin heiluttele. Jumala näkee kyllä meidän sydämeen, mutta täältä näyttää paljon kivemmalta, jos heiluttelet käsiä. Ihanalta näyttää. Ja sitten voi toista kättä. Ihana, ja toinen vielä. Teillä on upeat olkanivelet. Kiitos Jeesus ja kiitos teille. Kirkkoherra Matti Salomäki, saanko pyytää teitä? Keskeyttää tämä hieno laulanta, mutta otetaan se levon kannalta. Saatte hetken lepuuttaa ääniä ja korvia ja lupaan, että nyt ei desibelit nouse kovimpaan. Ihan tekee mieli kysyä, kun monta kesää jo täällä on ollut myös mukana, että kuinka paljon tällä hetkellä täällä teltassa on väkiä, jotka on tullut muualta kuin Lapualta? Joo, siellä. Joo, hyvä. Joo, tervetuloa. Hyvä, ettei melkein puolet ainakin. Tosiaan oli puhetta, että tuo Huopana Markun kanssa, että tuon tähän lyhyen tervehdyksen Tuomiokirkko-seurakunnasta. Muiden seurakuntien tervehdyksiä taisitte kuulla tuossa aikaisemmin. Itse ehdin vasta vähän myöhemmin tänne mukaan. Oli tuossa hienoa vihkijuhlaa ja muuta tämän päivän töissä. Ja kiitos ja onneksi olkoon järjestäjille. Tämä on todella hieno, että tällainenkin tapahtuma kuuluu tänne Lapuan kesään nyt jo ties kuinka monetta kertaa, toivottavasti myös jatkossa. Meidän luterilaisessa kirkkokalenterissa tähän aikaan vuodesta on määrättynä punainen väri käyttöön. Siellä alttarilla ja papin stoolassa on punainen hieno väri, vähän niin kuin sellainen jouluinen väri, vaikka ei olekaan joulu. Vaan se muistuttaa pyhästä hengestä ja tulesta. Tuossa alkuosassa laulettiinkin monta laulua, jotka käsitteli myös samaa aihetta. Siinä laulettiin pyhästä hengestä. Mä en ole ihan varma, että käytetäänkö vaikka tuossa helontaa seurakunnassa miten paljon uskon tunnustusta, mutta teille varmaan on tuttu se kuitenkin. Ja siinähän kolmas kappale siinä uskon tunnustuksessa kuuluu niin, että minä uskon pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän.
silloin aikanaan, kun sitä Babylonia tornia rakennettiin ja Jumala pysäytti ne aikeet, jotka oli Jumalan kunniaa vastaan, ja Jumala sekoitti kielet. Ihmiset eivät enää ymmärtäneet toisensa puhetta, ja niinhän sellainen suuri rakennushanke tietysti pysähtyy sitten, kun ei enää ymmärretty toinen toistaan. Ja helluntana tapahtui sitten käänteinen ilmiö ensimmäisenä helluntana. Eri puolilta ja eri maista sinne suurille juhlille kokoontuneet ihmiset kuulivatkin yhtäkkiä puhuttavan Jumalan suurissa teoista kukin omalla kielellään. Siitä lähti liikkeelle lähetystyön voittokulku, jossa kullekin kansalle ja kielelle pyritään viemään evankeliumi aivan omalla kielellä ja kääntää myös Raamattu kullekin omalle kielelle. Mutta voisi sanoa, että Pyhä Henki ja Pyhän Hengen toiminta on paljon muutakin kuin vain kielillä puhumista. Mitä kaikkea Pyhä Henki tekee? Muun muassa tällaisia tehtäviä Raamatussa hänelle kerrotaan. Pyhä Henki täyttää uskovia ja siinä aikamuoto on jatkuva, jatkuvasti. Jakaa armolahjoja, synnyttää hengen hedelmää, paljastaa opetuslapsille totuuden Jeesuksesta, asuu uskovassa, on sinetti lunastuksen päivään asti, uudesti synnyttää, kirkastaa Kristusta, liittää uskovat yhdeksi ruumiiksi, rukoilee puolestamme, johtaa kaikkien totuuteen ja opettaa, muistuttaa meitä Jumalan rikkauksista, antaa voiman lähetystehtävään ja todistamiseen. Niin monenlaisia tehtäviä, että tuskin ymmärrämmekään, missä kaikessa Pyhä Henki on toimimassa. Pyhä Henki myös yhdistää yli erilaisten rajojen. Nytkin voimme eri seurakunnista tulleina uskoa ja kokea, jopa kokea pyhien yhteyttä, iloita yhdessä syntien anteeksi antamuksesta ja evankelimista ja odottaa yhdessä ruumiimme ylösnousemusta ja iankaikkista elämää. Pyhä Henki yhdistää, Pyhä Henki saa laulamaan ja kiittämään. Näilläkin festareilla moni voi kuulla puhuttavan omalla kielellään. Eri musiikkityylit puhuttelevat eri lailla eri ihmisiä. Joku rakentuu virsistä, jollekin virret ovat täyttä hebreaa. Tässäkin voi tapahtua helluntain ihme. Kukin löytää oman kielensä, joka puhuttelee. Evankeliumi on tärkeää kuulla omalla kielellä, muuten ei se mene perille. Se on Pyhän Hengen tehtävä kirkastaa jokaiselle Kristusta omalla kielellä. Toivotan sinulle oikein siunattua festari-iltaa. Kiitos. Kirkkoherra Matti Salomäki sanoi tuossa ihanasti, että Pyhä Henki yhdistää meitä toisiimme. Mä oon ajatellut joskus, että kun mäkin oon pettynyt aika monta kertaa itteeni ja häpeen itteeni monesti, niin kummelissa sanottiin, että mun äitikin häpeä mua, mutta se väitti kyllä, että ei häpeä. Niin on ihana asia, että on joku voima, joka voi murtaa sen häpeän ja semmoisen pelon, josta tulee vihaa. Ja tuleekin rauhaa ja rakkautta. Se oli ihana jotenkin avata sitä lisää, mitä se Pyhä Henki tekee. Lauletaanko yhdessä semmoinen laulu, joka on syntynyt vainojen keskellä? Mä ajattelin, että jos sanotaan, että hyvä on, että yhdessä voimme tuoda kiitoksen Herrallemme, niin ajattelin, että se olisi tämmöinen vapaasti kokoontuva joukko, jotka saisi ihan rauhassa käydä vaikka kaffella välillä ja sitten tulla taas yhdessä kokoontumaan. Tämä onkin syntynyt sellaisissa olosuhteissa, jossa ollaan oltu telkien takana sen takia, että ollaan tunnustettu usko. Mutta kiitetään Jumalaa siitä, että me saadaan täällä vapaasti laulaa ja puhua. Hyvä on, että yhdessä voimme tuoda kiitoksen Herrallemme. Hyvä on,
että elävä toivo ompi voimana matkallamme. Hyvä on, että ruumis ja sielu ovat uhratut Jeesukselle. Hyvä on, että pelko on poissa, vaikka taistelu on osamme. Hyvä on, että sydän on puhdas. Hyvä on, että viha on pois. Hyvä, hyvä on sydämen, jossa rauha taivainen hallita voi. Hyvä on, että myrskytkin joskus meitä matkalla ravistelee. Tää on vaikee. Hyvä on, että risti on raskas, Herra näin kotiin johdattelee. On sydämen, jossa rauha taivainen hallita voi. Kerran vielä. Hyvä on, että sydän on puhdas. Hyvä on, että viha on pois. Hyvä, hyvä on sydämen, jossa rauha taivainen hallita voi. Kiitos! On muuten aika vahva kappale, kun ajattelee, että minä olen sen lapsena kuullut niillä harasoo-sanoilla. Onko joku muu kuullut sen harasoo-sanoilla? Joo. Ja ne oli niitä, jotka piti kutsua sieltä Neuvostoliitosta Suomeen. Ne ei voinut sieltä vaan noin vaan itse tulla esittämään lauluja. Ja tähänkään lauluun ei ole uskallettu merkitä tekijää, koska en tiedä, mitä olisi tekijälle käynyt. Mutta yksi asia. On vainoa tai ei. Meillä ompi voitto. Meillä ompi voitto, meillä ompi voitto, nimessä Jeesuksen. Kaikki pahten, kaikki pahten, väistyy nimessä Jeesuksen. Hyvyyttään ken käsittää, rakkauttaan ken ymmärtää. Meillä on niin voitto, voitto, nimessä Jeesuksen. Meillä on niin voitto, meillä on niin voitto, nimessä Jeesuksen. Kaikki pahten, kaikki pahten, väistyy nimessä Jeesuksen. Rakkauttaanken ymmärtää, meillä on niin voitto, voitto, nimessä Jeesuksen. Vaikkei tuntuis miltä, vaikkei tuntuis miltä, Jeesus sua rakastaa.
vaikkei tuntuis miltä, vaikkei tuntuis miltä, Jeesus mua rakastaa. Tartu käteen Jeesuksen, Jeesus vie sinut taivaaseen. Vaikkei tuntuis yhtään miltä, Jeesus sua rakastaa. Hyvyyttään ken käsittää, rakkauttaan ken ymmärtää. Meillä on voitto, voitto nimessä Jeesuksen. Meillä on voitto, voitto nimessä Jeesuksen. Meillä on voitto, voitto nimessä Jeesuksen. Mikko Kultalahti. Tatu. Nortunen. Ja Sanna Tervasmäki. Ja minä olen Mika Karola ja otetaan kerran vielä. Meillä on voitto, voitto nimessä Jeesuksen. Meillä on voitto, voitto nimessä Jeesuksen. Meillä on voitto, voitto nimessä Jeesuksen. Ja ottakaa mukaan! Meillä on aika hyvän kuulosta, mutta kyllä lähtee enemmän ääntä. Miehet ensiksi. Nimessä Jeesuksen. Miehet nyt. Meillä on hyvä, mutta pohjalaiset naiset on voittanut aina. Niin kävi nytkin. Ja yhdessä kaikki vielä. Meillä on voitto, voitto nimessä Jeesuksen. Ai ai. Tää aina on raskaampaa tää ylösmeno. Alas tulee aina yhtä nopeasti. Ai ai ai. Ihana rukoilla sitä, mitä äsken kirkkoherra sanoi. Pyhää henkeä. Ja jatkuvaa pyhää henkeä. Se ei ole niin, että kerran kuppi täyteen ja sitten kun se menee kotona nurin, niin sitten sitä ei enää oo. Hui, läikähti pöydälle. Se meni olohuoneen lattialle. Meni sohvalle. Mä oon monta kertaa kantanut vettä sängyn viereen, kun vanhalla miehellä, kun kuorsaa kauhean kovaa, niin kuivaa kurkku, niin saa siellä täällä semmosen lorisevan kuorsauksen paremmin yöllä, kun laittaa vettä sinne kurkkuun. Vaimo sanoi, että on tylsä kuunnella sitä kuivaa kuorsausta. Niin se on kaatunut sinne sängyn alle se kuppi, niin jos pyhähenkikin olisi sillä tavalla, että se lähtisi aina pois, kun, niin se olisi aika voimatonta aina. Mutta onneksi Jumala on hyvää ja rakkautta täynnä ja antaa meille pyhähenkeä. Lauletaan yhdessä pyhä henki, Jumalan henki, ei omin ihmisvoimin, vaan hengellä Jumala. Pyhä henki, Jumalan henki, pyhä henki, Jumalan henki, ei omin ihmisvoimin, vaan hengellä Jumalan, ei omin ihmisvoimin, vaan hengellä Jumalan, pyhä henki, Jumalan henki, pyhä henki.
ei oo min ihmisvoimin. Vaan hengellä Jumalaan, ei oo min ihmisvoimin. Vaan hengellä Jumalaan ylistän Herraa, halleluja. Ylistän Herraa, halleluja. Ylistän Herraa, halleluja. Annan soida sen ääni. Jeesus sanoi, että minä menen taivaaseen, niin se on hyvä, koska sitten taivaasta tulee teille pyhä henki, joka voi olla jokaisen kanssa. Ei tarvitse olla enää yksin, ja Jeesusta pyhä henki kirkastaa, niin kuin kuultiin. Meillä on mahdollisuus nyt antaa jotakin omastamme. Jos sinulla on jotakin, mitä voit antaa, niin nyt kerätään semmoinen kolehti. Ja kolehti menee hyvään tarkoitukseen. Tämä on se, aina se kun pyydetään, niin minä olen lapsena ollut pelastusarmeijalaisen lapsi ja isä oli aina sellainen koppa kädessä ja joku kysyi, että missä sun isä on, niin mä sanoin, että se on tuolla torin kulmalla ja kerää ihmisiltä rahaa. Siksi me lauletaan tässä samalla, kun Raamatussa sanotaan, että iloista antajaa Jumala rakastaa. Raka! Sydämeni täytä hengen tulella, maljani suolla ylivuotava, sillä sinua tahdon palvella. Sinun tahtoasi tehdä ilolla, sydämeni täytä hengen tulella, maljani suolla ylivuotava, sillä sinua tahdon palvella, sinun tahtoasi tehdä ilolla. Herrani Jeesus, oot elämäni, Herrani Jeesus, oot rakkauteni. Kun synneistäni sen vapautin, siksi riemuiden soi säveleeni ja mielelläni.
sua ylistän, mä sua ylistän, mä sua ylistän. Sydämeni täytä hengen tulella, maljani suolla ylivuotava. Sillä sinua tahdon palvella, sinun tahtoasi tehdä ilolla. Herrani Jeesus, oot elämäni, Herrani Jeesus, oot rakkauteni. Sä vaihtasit mun sydämeni, kun synneistäni sen vapautin. Sit riemuiden soi säveleni, ja mielelläni mä sua ylistän, mä sua ylistän, mä sua ylistän. Sydämeni täytä hengen tulella, maljani sua olla ylivuotava. Sillä sinua tahdon palvella, sinun tahtoasi tehdä ilolla. Yhdessä, mä kuuntelen kun laulatte. Sydämeni täytä hengen tulella, ihanaa. Maljani sua olla ylivuotava. Sillä sinua tahdon palvella. Ja vielä. Ihanaa! Herrani Jeesus, oot elämäni. Herrani Jeesus, oot rakkauteni. Sä valtaasit mun sydämeni, mun synneistäni sen vapautin. Sit riemuinen soi säveleni, ja mielelläni sua ylistän, mä sua ylistän, mä sua ylistän. Ihanaa. No niin, samalla kun Mika ja kumppanit vielä valmistautuu seuraavaan lauluun, niin sen verran tässä tiedotus, että tämä laulun, en tiedä montako tulee vielä, mutta yksi laulu, niin sitten on Samppa Lajusen vuoro. Hän tuo oman puheenvuoronsa ja mitä sitten onkaan sydämelleen saanut. Mutta muuten väliaika on taas sitten vuorossa, mutta samalla kun seuraava porukka valmistautuu täällä, niin on sitten Sampan vuoro. Ystävät, on paljon sellaisia sanoja, mitä tekisi mieli joskus sanoa, vetää takaisin. En tiedä, mitä Jumala ajatteli, kun lähetti sanansa tänne. Kun hänelläkin oli semmoinen olo, että hän vetää sanansa takaisin. Mutta tiedätkö, minkälaisena? Täytenä, se ei tyhjänä palaja. Ei sillä tavalla vetänyt Jumala sanojaan takaisin, että olisi perunut ne, vaan niin, että ne olisi tehnyt tehtävänsä. On yksi ihana Raamatun kohta, jonka on saanut itse eväksi, kun on kysynyt joltain kristityltä, että mitä hän suosittelee mulle elämän ohjeeksi. Ja hän on sanonut, että etsi ensin Jumalaa ja hänen vanhurskauttaan, niin kaikki muu sulle annetaan. Etsikää ensin Jumalaa ja hänen vanhurskauttaansa, niin kaikki muukin teille annetaan. Hallelu, halleluja. Anokaa. Anokaa. Niin teille annetaan, etsikää niin te löydätte.
kolkuttakaa, niin teille avataan. Leelu, halleluja, kaikki laulaa! Kaako, halleluja, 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 halleluja. Ihminen ei elä yksin leivästä, vaan jokaisesta sanasta. Joka lähtee susta Jumalan, hallelu, halleluja. Vapaudesta, jonka annat sidotulle ihmiselle. Kiitos siitä sydämen puhtaudesta, jonka annat syntiä kokevalle ihmiselle, tuntevalle ja tunnustavalle. Kiitos siitä ikuisesta elämästä, jonka annat ihmiselle, joka kääntyy sinun puoleesi kuoleman hädässä. Kiitos siitä rakkaudesta, jonka annat sille välinpitämättömyyttä kärsineille ihmiselle. Sitä, jota ei ole huomattu, sitä, jonka nimeä ei ole, jota ei ole nimeltä kutsuttu. Kiitos, että sinä kutsut tänään. Sinä tulet lähelle ja sinä sanot, sinä olet joka hetki meidän kanssa. Kiitos Jeesus tästä päivästä. Siunaa jokaista. Ihan aamen. Yeah! Ihanaa. Kiitos teille. Olipa ihana olla yhdessä. Puuttuuko tästä joku laulu? Ei puutu. Pitää päästä kahville. Sitä puuttuu.
Kieli tarttuu kitalakeen. Ihana. Siunausta jokaiselle. Jos haluat näitä lauluja kuunnella ja laulaa näiden laulujen kanssa, niin tuolla missä on tuo kahvilateltta, niin siellä on Karola, armon saanut syntinen. Mä ehdotin ensiksi, että se olisi vain syntinen Karola, mutta kaverit sanoi, että oothan sä saanut jo armoa, kun Jumalan sana on lähestynyt sua. Mä sanoin, että okei, mä otan vastaan sen, vaikka mä en aina tunne sitä. Mutta jos et tunne tänään armoa, niin sano Jumalalle, että tässä olen, anna minun kokea sinun armosi. Se on ihana asia. Jumala on hyvä isä, joka kuulee lastensa huutoa. Me saadaan luottaa Jeesukseen, me saadaan uskoa ja me saadaan olla onnellisia siitä. Ja surullisenakin saadaan mennä ja olla. Mutta nyt kahville. Kiitoksia teille. Ja kiitos Jarkko Jouppi, kiitos Mikko Kultalahti ja sitten Sanna Tervasmäki, Tatu Nortunen ja minä olen Mika Karola. Tykkään tästä omasta nimestäni, sanon siksi sen aina. Ja kiitos Jeesus.